Matematiikassa ja datatieteessä opiskellaan matemaattista teoriaa ja sitten sen lisäksi matemaattisia menetelmiä, mitä voi soveltaa tosielämän ongelmiin. Matematiikka on kaikkialla, erityisesti nykymaailmassa, kun niin moni asia tapahtuu sähköisesti ja verkossa. Melkein kaikki algoritmit on pohjimmiltaan ihan vain matematiikkaa. Niin on hyvin tärkeää, että meillä on nyt ja on myös tulevaisuudessa ihmisiä, jotka ymmärtää, miten ne algoritmit toimii. Meidän opinnot koostuu aika pitkälti luennoista ja laskuharjoituksista. Luennoilla opiskellaan matemaattista teoriaa luennoitsijan johdolla ja sitten laskuharjoituksissa sovelletaan sitä teoriaa erilaisiin harjoituksiin. Meillä voi opiskella opettajaksi ja sitten meillä on matematiikan suuntautumisvaihtoehto, laskennallisen matematiikan suuntautumisvaihtoehto ja datatieteen suuntautumisvaihtoehto. Opettajaksi opiskelevat päätyy sitten yläasteelle tai lukioihin yleensä opettamaan matematiikkaa. Ja sitten laskennallisen matematiikan ja datatieteen suuntautumisvaihtoehto on enemmän semmoisia soveltavia. Ja erityisesti datatieteessä sitten pyritään vaikka suuresta määrästä tietoa saamaan matemaattisilla menetelmillä ulos sellaista tärkeää informaatiota. Ja sitten taas se matematiikan suuntautumisvaihtoehto on aika teoreettinen. Mä sanoisin, että siellä tehdään matematiikan vuoksi. Mun mielestä parasta on ollut, kun on saanut oppia, että minkälaista matematiikkaa on taustalla sellaisissa ihan jokapäiväisissä asioissa, niin kuin vaikka kuvan tallentamisessa tai siinä, miten viestisovellukset salaa viestejä. Mä oon ihan mun opintojen alusta asti tehnyt sijaisuuksia lukioihin. Siellä on toki saanut hyödyntää oppimaani ja sitten mä oon myös vetänyt niitä laskuharjoituksia nuoremmille opiskelijoille täällä yliopistossa. Matematiikka on tapaa kuvata ja hahmottaa maailmaa. Ja sen takia mä ajattelin, että matematiikka on niin kuin itseisarvoisen tärkeää samalla tavalla kuin vaikka taiteet tai muut perustieteet. Tämän lisäksi matematiikka on myös hyödyllistä. Matematiikkaa sovelletaan lähes kaikilla aloilla. Näillä käytetään erilaisia matemaattisia tai tilastollisia työkaluja. Mutta kaikki ihmiset ei voi olla tämmöisten työkalujen pelkkiä käyttäjiä, vaan tarvitaan myös ihmisiä, jotka pystyy kehittämään tällaisia työkaluja. Tämä tämmöinen kehitystyö tarvii sitä, että ymmärtää tätä matematiikkaa ja tilastollisia menetelmiä syvällisesti. Ja meillä koulutetaan tämän alan osaajia. Matemaatikon tai datatieteilijän koulutus antaa hyvän pohjan suunnata erilaisille urapoluille. Voi päätyä esimerkiksi työskentelemään biotieteiden parissa, IT-alalla tai vaikka lääketieteen tutkimuksen parissa. Meiltä valmistuneilla on hyvä työllisyystilanne. Matemaattisten aineiden opettajia tarvitaan tälläkin hetkellä ja tulevaisuudessa vielä enemmän. Datatieteilijät työllistyvät erittäin hyvin. Useat heistä ovat työelämässä jo jollain tavalla siinä vaiheessa, kun he tekevät loppututkielmaansa. Meidän opiskelijat voivat päätyä työharjoittelun tutkimusryhmiin jo opintojen loppuvaiheessa. Meidän koulutus antaa hyvän pohjan monenlaisille eri urapoluille ja opiskelija voi omilla valinnoillaan suunnata omaa uransa vaikka kestävän tulevaisuuden tutkimukseen. Matematiikassa ja datatieteessä mua innostaa se, miten laajasti se on sovellettavissa ja miten joka paikassa matematiikkaa on. Ja sen lisäksi mua innostaa tässä yliopistomaailmassa se, kun mä törmään esimerkiksi johonkin luennoitsijaan tai johonkin professoriin, joka on itse innostunut työstään. Sellaisia on tosi kiva kuunnella ja niiden opetusta on tosi kiva seurata. Mä oon itse opiskellut matematiikan alalajeista kryptografiaa, eli salausmenetelmiä. Ja sen lisäksi mulla on sivuaineena ollut tietojenkäsittelytiede ja mä oon opiskellut myös tietotekniikan kursseja. Niin mua kiinnostaisi työllistyä vaikka johonkin IT-alan yritykseen asiantuntijatehtäviin liittyen jotenkin siihen kryptografiaan tai sitten ihan tutkijaksi. Matematiikkaa ja datatiedettä kannattaa opiskella, koska matematiikka on kaunista ja sitä on kaikkialla. Semmoinen yhdessä tekeminen on tosi tärkeää matematiikassa ja siitä mä kyllä niin kuin itse nautin näissä opinnoissa.